Kyllä, mä ajattelin nyt tehdä tämmösen uuden YouTube-videon. Ja siis mä tein mun muistaakseni jotain videota, mutta kun se loppui, kun mulla loppui akku mutta kun se loppui akku puhelimesta, niin Okei. Tää homma alkaa ihan normaalilla jutulla. No niin, mennään. Let's go. Siis oikeesti täällä ei ollut vaikka näin päästä. Tää peli ei voi oikeesti ehkä tuottaa mielenkiintoista. Ehkä. Joo. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Let's go. Red light. Green light. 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 Red light. Let's go. Green light. Me ollaan ehkä jo voitettu. Okei, 14. Let's go. Best of luck. Onks muuta äänipomppi vai mikä nyt on? Jahas, pentathlon. Ite menit valitsemaan tämän. Näin se on.
Onks sä tosissaan? No kiitos. Onks sä tähän? No kiitos. No kiitos. No kiitos. Älä. Let's go. Toivottavasti te ette nähnyt sitä WhatsApp-viestiä tai mikä ikinä olikaan. Toivottavasti te ette edes tiedä, että kuka se on, mutta ihan sama. No niin. Mutta no toivottavasti te tiedätte minkä näköinen hän on. Mitä hän sanoo? Kaksi pelaajaa on. Okei, kaksi pelaajaa on. Ehkä paha. Okay, please. Is it hider, please. Yes.
Okei, mä en vaihdu kenenkään kanssa, okei, mä en vaihdu kenenkään kanssa. Okei. Kuka on? Please minä toivoisin. En oo minä, no. Ihan sama antaa sen asian olla, ei se oo ehkä niin paha. No, se on kato. Ei kun ei sittenkään. Anteeksi. Ei. No joo, ehkä lähtenyt. Pysy vain täällä näin. Voi nyt, kun mulla on peli kesken edelleen, mä voin vastata siihen sun viestiin sitten. Odotan nyt hetki. Niin se lähtikin. Nyt pitää vaan toivoa, että jos tänne joku siikkeli löytää, niin se on, tai mikä ikinä onkaan, niin sitten se on vaan yksi.
Tago Voice, niin se on se on joko kolme me ehkä, eli siitä saadaan ehkä niinku tiimi, ehkä. Elikkä niinku 3 ehkä, ja mä toivon, että mun joukkueelaiset ei oo mitään tyhmiä. Mä toivon oikeesti, että mun joukkueelaiset ei oo mitään tyhmiä oikeesti. Ei, me ei voida just hävitä. Ei, please. Joo, mä oon lähvitty. Eiköhän mä oon lähvitty ehkä. Hyväkö mä hävittiin? Noin se laittaa ehkä, vaikka mä hävittinkin ehkä. No, moikka!